kadut, tuulet, hiekat, veitset, lähdet, kädet, kosket, etsit, palaat, palat, ihot, alat, loput, laputat, satutat, autat, tulet, tuet, nuolet, ruvet, unet, minut, viet, tiet, kadut, kadun. Sä kadut, tuulet, hiekat, veitset, lähdet, kädet, kosket, etsit, palaat, palat, ihot, alat, loput, laputat, satutat, autot, tuet, tulet, nuolet, ruvet, unet, minut, viet, tiet, kadut. Mä kadun. Sä kadut, tuulet, hiekat, veitset, vielä lähden, vielä jos käsket, veitset, etsit, silvot, minut. Loppuu tää lista, vain jos jätän sinut. Mutta kadulla kadun, reunalla yksin, päätät, sä lopetat koko tän lystin. Silti uniin minut veit, teit, hiekkaisista kaduista minulle satua. Enkä näillä kaduilla osaa sua edes katua. What's it about? That's quite like word list. There is the same list like 3 times. First it's like just imperfect, like verbs, like kadut. There is just words, but then it's kind of like sentences and goes on and goes on. That was quite quick, but That's cool. yeah, I like it. I like it so much to perform it.